urallia. Tänään täällä on ilmoittautunut ja paikalle päässyt 33 kuljettajaa ja on taattua rätinää ja ryskettä sitten menossa. Ja tosiaan ajetaan 4 alkuerää, joista voittaja menee jatkoon ja loput keräilyyn. Ja keräilyerien kautta 2 parasta nousee finaaliin ja finaalissa on sitten 8 autoa, joista ajetaan sitten aivan sinne hamaan tappiin asti, että kellä on eniten bensaa tai parempi kuntoinen auto. Ensimmäisenä numerolla 80 Jorma Hämäläinen Lappeenrannan Joukkola Racing Datsun. Numerolla 27 Vampela Miika Hausjärveltä Countryside Racing ja Migra. Numerolla 5 Lievonen Marko Joutseno EKN Racing ja Toyota Corolla. Numero 28 Tintti Orimattilasta Pakan AA Racing Opel Vectra. 13 numero kuuluu Janskille Lappeenrannasta Toukkala Racing ja Museo Datsunilla. Ja numero 77 Naiskaivoilta Kähän Ruttu Rinsassa Lepalta Ruttu Team Lepaa. Hyvät ja huonot uutiset voi lukea tuosta auton kyljestä. Ja Tume, numero 7. Ja Tume on Kouvolasta Eskolamäki Racing ja lasiperäauto. Ja sieltä Teme, numero 9. Pumppa Motors Kausala. Ja Hooligan. Ja viimeisenä kehään otetaan tämä Freeman ja Matti numerolla 1, viime vuoden SR1. Numerothan tässä alkuerissä menee niin, että tai autoissa, että 10 parasta on saanut nämä pienet numerot siinä järjestyksessä, minä ovat ne viime vuoden kisoissa ansainneet. Tässä on kusti tulee tavallinen Jorma.
ihan henkilökohtaista. Ratatuomarin ohjeita siellä.
opas numero 28 Tim Jori-Mattilasta, numero 1 Freemanin Matti Kangasniemeltä sekä numero 5 liikkuu kuitenkin Liepusen Marko Joutsilasta. Ja edelleen numero 13 Janski Lahtelukasta. Tämä neljäsin sattu. Ja 7-7 Ruttu Rintsessalle kanssa Viimala, se kävi sen verran loppuun, että tämä erä oli tässä hänen osalta. Kuin myös numero 13 Jaksi Lappeenrannasta Museo Rätsyrillä. Nyt sen verran lyö liekkiä, että laitetaan erää poikki. Juokarin päästetään tulipalokunta tuolla käymään kentällä. Numerolla 28 siis Tintti Ori-Mattilasta. Vektor löi sen verran lämpöistä konepellin alta, että laitetaan erä poikki. Oli ilmeisesti sen verran nopeita liekkejä, että kerkesi sammua ennen palokuntaa. Ja näin Tintti Ori-Mattilasta ottaa vauhtia Vectralla sitten tuolta keräilyn kautta. Ykkönen ja vitonen jatkavat tämän erän loppuun ja katsoo, kumpi sinne finaaliin suoraan menee. Okei, tämä erä oli siis tässä. Numerolla 5 Lievonen Marko tulipalon vuoksi ottaa vauhin sieltä keräilystä. Ja suoraan finaaliin viime vuoden ykkösmies Matti Riima. All right.
vartien päästä auto ja kehä. Hän on kuusi nerssi mylsältään turtana reisikin. Auto on kaara. Numero 84. Vene Jani Imatralta Ekoan reisikin ja Batmobile. Numerolla 39. Korhonen Janne Lappeenrannasta Lappeisiin reisikin ja ongelma jätetty. Numero 15. Pastori Käärmen Lohjalta Simpukki reisikin ja OPO. Ja sieltä sitten numero 2 Jake. Kolkaan kankin Vispalatalin Kaheli Panzerwagen. Numero 87. Ron Jeremy, Kori Mattila mukaan ratissa ja VV. Ja viime vuoden tässä on nelonen. Mad Max Goldberg Kausalasta. Kuinka näkyy, mitä ei auta. Mikäli auto on tällä kertaa Toyota. Maxin autoina aloitettu rakentaa toissa iltana kello 19 ja eilen illalla se oli trailerin päällä. Ja näin nopeaa toimintaa päästään tekemään ja sillä pääsee sitten vaikka oman auton tuomaan seuraaviin kisoihin. Porttivahti. Portit on kiinni ja laitetaan eräkäyntiin. Thank you.
mutta hiukan pääsee näköjään. Nyt laitetaan erää poikki hiukan. Ja näin Tuho Urmas Sofil Racing ja Turbo Rikki, kuten kaikki kuvasta näkivät. Tämä Turbo Rikki oli tosiaan tämän auton nimi. Ja loput sitten jatkavat, kun saadaan palulettu pois. Thank you.
mainittakoon vielä, että Mad Max Osmasta 17 vuotta viikon ajoille S-4 toissa vuonna S-3. Siitä se on, kun tähän kehään antaa yhden auton, niin siitä saa antaa monta muuta liikkeellä on numero 2 jake, numero 15 pastori käännä ja numero 4 äppä. Numerolla 6 Nersi.
Nyt on sen verran korkeat liekit, että ovat kuin Pohjanmaan noita roviot. Tämä ansaitsee jonkin verran aplodeja. Ja Maksi näyttää numerolla 4, että akku loppu, eli viimeinen liikkuja tässä erässä oli numerolla 2. Jake. Ja tosiaan numero 2 Jake tästä erästä suoraan finaaliin. Maksi näytti, että hänellä on batteri loppu tuossa autossa. Suosikkiauton numero. Siellä aloitetaan kolmas alkuerä. Ensimmäisenä sieltä tulee numero 88, Charlotte Varasjoelta Humppa Motors ja Kirei Korolla. Kakkosena ensikertalainen 15-vuotias Jerry Iitistä Rieskan Rällään ja Ylpen Rellu. Numero 97 Jemina Lahdesta kumpaa ratissa ja Mikra. Ja sitikkaa radalle 50 Helmo Salosta, Suhmi Reisin ja Moskva. Ja numero 66, moottoripää Tampereelta, Rakkarit Reisin ja Honda. Numero 3, Aku Puuk Järvelästä Lohin Reisin Matska. Aku on erittäin huomasti tässä lajista ja sarjasta. Numero 21, Crazy James Lahti, Crazy Brothers ja Matsu. Joo, tosiaan numero 20, Orimattilasta Kettipallo Hentiäinen. Auto on siinä kunnossa vielä. Startti on vailla valmis, että se tulee keräilyyn. Aloitetaan tämä erä. Mennään eteenpäin.
Hassan starttaa ainakin. Ja Jerry näytti, että hänelle voi ottaa osallaan. Tällä herra oli tässä yhdessä 21. Renault.
numero 10. Rouvan paroni Valkeakoskelta, Piispantallin kahelit ja ooppeli. Vielä 74. Musta Mannerheim Kärkölästä Sohin Veisillä. Volvolta. Ainakin hetken se näyttää. Autot ovat kehässä ja portti sulkeutunut ja soitetaan sen verran summeria, että aloitetaan tämä erä. Thank you.
90 minuuttia Lehtinen Jani. Kello kävi tuon minuutin verran. Näyttäisi olevan ensi kerta vaan asiakkaalta oli Ville numeroisen ja hieman kokeneen kuulostaa Baroni Valkea Koskelta Oukkari. Näyttää Roukon Baroni tälle erälle ja tästä erästä suoraan voittoon ensikertalainen Puli Ville ja Humppa Motors suoraan finaaliin. Veneli Jani, Lievosen Marko ja tässä numero 27 Lankala Miino. Ja numero 39, Roosa Janne, ja sieltä hieman työntämällä saadaanko tämä auto kehään vai? Tosi
johonkin näitä autoa. Hieman vettä lisätty syylärin ja tarkistettu takarenkaiden paineet, jotta tämä keräily tulee. Ja siinä on prosessi tuholulmassa virosta, Sohen Racing. Ja TV Kausalasta Humppa Motors ja Toyota. Ja tässä on tämän erän. Okei! Ja on vielä ensimmäisen keräilyn numero 4. Mad Max Kausalasta ja tämäkin on Humppa Motors. Ja toissa iltana aloitettu Korolla. Ja vielä otettiin numero 7 Tumme Kouvolasta. Eskolomäki Racing tähän. Ja 11 autoa tässä on taas kivaa ja kosketusta toisiinsa, mutta kaksi menevät sinne finaali lähtöön.
Keräilyerä numero 15. Pastori Kärmän lohjalta numerolla 29 Jerry Viitistä tämä 15-vuotias nuorukainen ensikertalainen näissä talkoissa. Numero 97 Jemina tästä Lahdesta. 96 Hänen aviomiehensä Lehtisen Jani. Katsotaan nyt sitten, kenen vuoro sitten tiskataan ensi viikolla. Jani tiskaa kaikesta huolimatta. Numero 74 Musto Mannerheim Kärkylästä. Ja numero 3 Aku Puk Järvelästä. Samaa tiiviä. Numerolla 10 Roukon Baroni Kalkeakoskelta Oppelilla. Katsotaan nyt, montako saadaan vielä. Kehässä on tilaa. Ainakin hieno. Numero 21 8 eri parin pyöriltä. Ylös vahvasti. 36. Ikkonen Jari Vuotporukka näyttää, että hän ei pääse tähän erään lahtaan. Tästä tosiaan kaksi sinne finaaliin sitten. Laitetaan tämä erä käyntiin tästä näin.
näyttää siltä, että... Kaikki autot liikkuu, kaksi numero kahdessa jättävä Jussi siellä tekee.
edelleen Aku Puhku numero 3, numero 96, Leikkinen Jani, numero 74, Musta Mannerheim, sekä 21, Crazy James. Ja kaksi tästä porukasta vielä pois, niin saadaan se finaaliautoa sitten selviä. Jatkellaan tätä päivän viimeistä erää. Sinne on ajettu numerolla 2 Jake Valkeakoskelta, numero 88 Atte Pomppamotorsta Parasjoelta, numero 96 Lehtinen Jani Lahdesta Dieselpowerilla. Siellä myös numero 28 Tintti Ori Mattilasta, numero 3 Alkupuk Järvelästä. Numero 1 hallitseva Suomen mestari Matti Freeman Kangasniemeltä. Kohdin on pientä numeroa tässäkin kerrassa, 1, 2 ja 3. Tarkoittaa järjestystä SM tuloksissa viime vuonna. Näitä on jaettu.
sen kuin uusi ehtinen Jani. Jos yksi putoaa, niin sitäkö kaikki on? Tämän torstaipäivän neljäs on numero 3. Apu. Kolme parasta enää. Numero 88 on kolmas. Se on Tintti. Päivän kakkonen numero 28. Anteeksi, 88 Ante on päivän kolmas ja päivän toinen on Tintti. Ja jos yleisöjoukosta, kellä on videolla tästä finaalista pientä pätkää lopusta, voisimme tarkistaa tämän lopullisen lopputuloksen. Siellä noin meni. Että on...